Tervetuloa rakas käsikonsolipelien ystävä Pelipoika-ohjelman pariin. Minä olen Pelipoika Jarkko. Tänään ei vietä ainoastaan vuotta 2012, vaan pelataan myös mainiota käsikonsoli-hupistelua nimeltä Super Pokemon Rumble. Pokemon Rumble-peli tunnetaan muualla maailmassa nimellä Super Pokemon Blast tai jotain tällaista ihmeellistä. Mä en tiedä, tuli vaan tässä sellainen fiilis, että minkä takia niiden pelien nimiä pitää muuttaa, kun mennään mantereelta toiselle. Eikö muka peli-ihmiset tunnista oikeita pelejä sitten? Muun muassa Kirbyn viimeisin seikkailu Wiiläkin jouduttiin muuttamaan jostain syystä Kirby Adventureiksi tai sellaiseksi, kun muualla maailmassa on Kirbyn Return to Dream Land nimellä. No mutta se pelinimi valituksesta vähän turhaa, mutta ikäinen viisaammat ihmiset siellä korkeissa rakennuksissa tietää paremmin. No kuitenkin, minä tiedän paremmin tästä pelistä kuin he. Tämän pelin esiosa Pokemon Rumble on julkaistu vuonna 2009 Wiille, WiiWarelle. Se on erittäin samantapainen peli kuin tämä, mutta minkäs tapainen peli tämä sitten on? No, ruvetaan kertoa vaikka siitä vaan, että peli lähtee hurmaasti liikkeellä lelukaupassa. Siellä on Mii-hahmoja joukoittain katsomassa Pokemon-leluja. Ruvetaan kuvaamaan hienosti Pokemon-lelupöytää ja sitten sun oma Mii-hahmo tulee sen taakse ja vääntää avaimella sen käyntiin. Siitä lähtee liikkeelle tämä lelumainen Pokemon-seikkailu. Pelin juttu lyhyesti, kaikki kerätään taas vähän pidemmin, seikkailet kartalla, menet eri maihin, keräät hurjasti uusia pokemoneja, niitä on noin 600, ja jokaisen vaiheen lopussa käydään suuri taistelu Battle Royale. Sivujuona vielä toimii ei kovinkaan tärkeä asia kuin sellainen juttu, että Glow Drops nimistä nestettä varastaa mystinen jengi, kuka se on ja miksi näin. Lopussa tietysti käydään taistelua oikeuden puolesta. Seikkailu Super Pokemon Rumblessa on pitkä, ja sen aikana sun tehtävä on totta kai kerätä mahdollisimman hyvä tiimi erilaisia pokemoneja. Jokaisessa vaiheessa on tietty määrä pokemoneja, mitä voi kerätä, ja sun pitää nämä pelivaiheet käydä aika moneen kertaan läpi, jos sä haluat saada nämä kaikki kerätyksi. Totta kai myöhemmin sitten voit pystyä vähän ostamaan uusia kykyjä kullekin pokemonille, mutta jokainen pokemon pystyy vaan pitämään kahta eri hyökkäystä itsellään, ja se tekee tästä pelistä erittäin yksinkertaisen, hurmaavan ja superkoukuttavan kokonaisuuden. Peli tosiaan alkaa erittäin helposti. Menet vaiheesta vaiheeseen ainoastaan A-nappia painamalla, hyökkäät muita pokemoneja päin. X-ää painamalla voit valita sun valikosta toisen pokemonin, jos tapahtuu niitä kuolet, tai voit muutenkin kikkailla eri pokemonien kanssa, kuten kaikki tietää. Muun muassa tuliperäiset pokemonit ovat hyviä ruohoperäisiä pokemoneja vastaan ja niin poispäin, joten kikkailu joutuu tekemään. Taistelut on nopeita, kentät aika lyhyitä. Jokaisen kentän lopussa tosiaan pieni pikku pomo, ja siitä saa sitten aina uuden tehokkaamman Pokemonin omaan tiimiinsä. Erittäin vaatimatonta ja miellyttävää dialogia, ei juuri nimeksikään, paitsi mitä nyt vähän turisee Pokemonit keskenään, mutta ei mitään suurta tarinakaarta tosiaan niin kuin tavallisissa Pokemon-peleissä joskus on. Ekat kentät tosiaan menee kuin huomaamatta tässä pelissä. Ne vaan menee siinä sivussa ja pääset nopeasti eteenpäin pelissä. Sitten yhtäkkiä, kun sä huomaat, että sä kuolet ekaa kertaa, niin ollaankin jo suht pitkällä pelissä. Ja sitten rupeekin vaikeustaso vähän nousemaan. Myös nämä Battle Royalit jokaisen kentän lopusta heittää välillä kurvipalloja, että sä pystytkin vaan tietyn tyyppisillä pokemonilla käymään siellä taistelua. Ja tällaisia muutamia tiimitapaisia juttuja sitten siellä myös tulee jatkossa. Mutta tämä kaikki vaan innostaa siihen, että sun pitää kerätä mahdollisimman loistava armeija
kaikenlaisia pokemoneja. Aina kun sä saat uuden voimakkaamman kaapattua tai befriendattua, kuten tämä virallinen termi on, niin se pitää ottaa käyttöön ja katsoa, miten hienosti se pystyy teilaamaan muita söpöjä pocket monstereita. Ohjaus tosiaan oli yksinkertainen, kuten mainitsin tuossa ohi mennen. Analogitattia ja ABX-nappeja tarvitset vaan tätä peliä pelataksesi. Sen takia tää käy aika hyvin kenelle vaan tää peli. Etenkin pienimmät Pokemon-fanitkin saa tästä yllättävän paljon aikaa, kun ei joudu liikaa kikkailemaan sitten millään leveleillä ja niin poispäin jutuilla, jotka voi olla vielä vähän vaativia perheen pienimmillä. Kun peli nyt on 3DS:llä, niin siinähän pitää kertoa totta kai miltä näyttää 3D-efektit. No siis itse pelihän on tosi viattoman ja vaatimattoman näköinen. Muuten kun käydään Flydista kentällä, niin nämä sun leluhahmot on tosi pienen piirrettyjen näköisiä ja ne tuota sitten vaan näyttää vaatimattomille, mutta tää toimii. Mutta sitten muassa käy se, että niin saat kentältä itsellesi yhden hahmon ja tää 3D-efekti oikeasti pomppaa sun silmille, kun se hahmo niin kuin lentää sieltä ruudulta sua päin, niin se oikeasti näyttää helvetin kivalta näin 3D:llä. Vastaavanlaista sua kohti tulevaa efektiä näin viimeksi varmaan Lego Star Wars 3DS pelissä, jossa lasersäteet tulivat hienosti sieltä ruudulta ihan sinun oman nenän päähäsi kiinni. Sen lisäksi muitakin pieniä kivoja kuvakikkoja tulee muun muassa pomotappelun esittelyissä, kun säteet säteenöivät ja kaikki on hienoa. Mulla on ollut oikein hauskaa tätä peliä pelatessa, joten eiköhän ole aika iskeä ruutuun pelipoika-ranking, tuo armoton listaus. Nyt ekaa kertaa pelipoika-ohjelman historiassa mä käytän sitä oikeutta hyväkseni, mitä mä sanoin silloin, kun mä rupesin sitä koostamaan. Mä sanoin, että mä voin missä vaiheessa vaan muuttaa pelipoika-rankingin järjestystä. Ja tänään, kun mä nyt sitten katselin tätä 24 peliä, mitä mulla listalla on, niin mun oli pakko tehdä pari muutosta. Mä nostin Raymania toka-alimalta sieltä, koska mä en voinut mitenkään enää, kun mä rupesin kelaa, mä en voinut pitää Raymania paria huonoa ajopeliä alempana siellä, joten se sai nousta pari pykälää. Samoin vaikka mä tykkään Pilot Wings Resortista erittäin paljon, niin mä jouduin laskemaan sitä pari pykälää ja nostaa muun muassa Ghost Reconin, sehän sen pelin nimi oli, on jo, niin vähän ylemmäs. Ja tällainen pieni muokkaus siinä oli. Ja näiden muutoksen jälkeen mä helposti pystyin iskemään Super Pokemon Rumblein sinne keskisijoille. Kuten huomaatte. Vähän negatiivisia kritiikkejä sitten, kun rupesin tutkimaan lisää netissä, että miten muut on tykännyt tästä pelistä, niin yllätyin, että kaikki, jotka olisivat tykännyt, koska sanoivat, että se tuntuu rahastukselle tai liian vaatimattomalle pelle, mutta mä olen eri mieltä. Mun mielestä on erittäin oivallista viihdettä ja tykkäsin tästä itse asiassa enemmän kuin Pokemon Blackista, jota mä pelasin aiemmin, vai oliko se Pokemon White? Aivan sama. Näitä sattuu, mutta mä olenkin aika nyyppä Pokemon rintamalla. Se on kuulkaas siinä näin. Nyt on vuosi 2012. Ja tiedättekö, jos mulla on sellaisia pienisiä uutisia teille, pieniä uutisia, rakkaat katsojat teille, että pelipoika-ohjelma kyllä jatkuu tänä vuonna, mutta vähän erilaisena. Uudistuksia tulee tapahtumaan, kenties myös esitystahti joutuu vähän pitenemään, mutta ei lähdetä silti yhtään mihinkään. Katsellaan mielenkiinnolla, mitä mä pystyn tuomaan teille lisää vuonna 2012. Enemmän on tarkoitus ottaa teitä katsojia mukaan erilaisiin juttuihin, joten pysykää minun mukanani, sillä en ole menossa minnekään ja minua saa halata. Joten Pokemon Rumble, erittäin kokeilun arvoinen peli, hauskaa hupia kuin mikä. Iskekää 3DS-pelikonsoliin se. Palataan sitten ensi kerralla katsomaan jotain muuta peliä, jota voidaan möyhiä yhdessä vaikka internetissä. Palataan sitten taas, kun seuraava jakso tulee. Minä olen Pelipoika Jarkko, tämä on Pelipoika-ohjelma. Tammikuu on tässä ja minä menen kyykkyyn. En mä jaksa.